Tervetuloa Salon Voimalaan. Olemme Yrityssalon suojissa toimiva palvelupiste työnhakijoille. Me neuvomme työllistymiseen, kouluttautumiseen ja yrittäjyyteen liittyvissä kysymyksissä. Pidämme rattaat pyörimässä ja autamme asiakkaitamme ponnistamaan uusille työurille. Tarjoamme palveluja, jotka liittyvät työnhakuun, koulutukseen, yrittäjyyteen ja arkipäivän hyvinvointiin. Salon Voimalaan jokaisen palvelujamme tarvitsevan on helppo tulla. Tehdäänpä Salon Voimalan palvelut vielä tarkemmin tutuiksi. Tästä infonapista tunnistat Salon Voimalan aina ajankohtaiset info- ja tietoiskut. Niissä saat esimerkiksi tietoa koulutuspaikoista, työharjoittelumahdollisuuksista tai työnhausta ulkomailla. Aiheet ovat laidasta laitaan. Poimi siis omasi. Connect-nappi yhdistää sinut alueen yrityksiin sekä toimijoihin. Tutustu työnantajiin rekrytointitapahtumissa tai löydä uusi ura koulutuksen avulla Voimalan järjestämissä koulutustilaisuuksissa. Verkostoissa on voimaa. Voimalassa voit osallistua erilaisiin työpajoihin, workshoppeihin, joissa yhdessä opastetusti laaditaan esimerkiksi CV ja työhakemus. Workshopeissa pääset myös tutustumaan sosiaalisen median hyödyntämiseen työnhaussa ja täyttämään yhdessä CV-nettiä ja professionals.fi osaajaportaalia. Joskus asioiden jakaminen muiden kanssa auttaa, keventää oloa ja antaa uusia ideoita. Voit osallistua erilaisiin keskustelu- ja hyvinvointiryhmiin ja tutustua samalla uusiin ihmisiin. Voimalassa tapaat eri aihealueiden asiantuntijoita. Voit tulla Voimalaan tapaamaan esimerkiksi liittojen edustajia, eri alojen kouluttajia, opinto-ohjaajia tai muutosturva-asiantuntijan. Rennossa ilmapiirissä keskustellen moni mieltä askarruttava asia selkiytyy. Salon Voimalan työllistymistä edistävät palvelut tunnistat siis näistä 5 napista. Info, Connect, Workshop, Talk ja Expert. Klikkaile itsesi Salon Voimalan sivuille osoitteeseen salonvoimala.fi tai tule paikan päälle. Meidät löydät Yrityssalon toisesta kerroksesta osoitteesta Örninkatu 15, Salo. Muistathan, että Yrityssalon yritysneuvojat ovat yrittäjän tukena kaikissa yrityksen elinkaaren eri vaiheissa. Tykkää meistä myös Facebookissa ja seuraa juttujamme Twitterissä. Autamme sinut ponnistamaan uusille työurille.